Hei, odota. Herran aika, mitä sä tuolla kytteet? Sua. Sä piileskelit täällä koko ajan. Sergei on etsinyt sua huolesta soikeena. No mä en halua puhua sille. No eiköhän mekin olla meidän asiat puhuttu. Mä mietin sitä meidän keskustelua. No hyvä, mutta nyt sä menet Sergein luo. Ja esität oikein kivaa tyttöystävää. No jos et sä kuuntele mua, niin mä teen abortin. Jumalauta, pidät pienempää ääntä. Mä en välitä enää. Parempi alkaa välittää. No mä en voi mennä kotiin esittää jotain perhettä Sergein kanssa. En voi esittää, että mä rakastan sitä. Mulla on ihan sama. Mutta nyt sä menet kotiin. Mitä sä voit olla noin välinpitämätön? Mulla on pakko erota Sergeistä. Mä en voi elää senkaan valheessa. No jätä se sitten. Mulla on ihan sama, mitä sä teet, kunhan kukaan ei saa tietää, että mä oon sun lapsen isä. Yllätys.